tästä on lupattu. Marko Antalan alata salamelta ja toinen suoritus ja päässä viirissä kyllä tuntuis pauhua olevan kello aika lailla kemppeinen käytännössä. Asko kaupunki kiviä. Toinen veto, Fiat 70-90, tuo varmaan vuosiluku on tuolla takana, mutta siinä on väliä hyvin kone tällä hetkellä, tuossa näkee ylös. Katsotaan, näyttää siltä, että tuota, onko ensimmäistä vetoa parempi, se nähdään kohta. Puolessa välissä ollaan menossa vielä tämän tuttavuutta, mutta tuossa ministeri pääsee tuonne